Seuraavassa muutamia vinkkejä tärkeään hyvään käsihygieniaan. Käsihygienia lähtee siitä, että poistetaan käsistä kellot, korut ynnä muut, jotka pitävät mikrobeja sisällään. Oikeaoppinen käsien hygienia tarkoittaa käsien huolellista pesemistä saippualla ja lämpöisellä vedellä. Käsiä täytyisi pestä noin 15-20 sekuntia juoksevan veden alla. Huuhtelun jälkeen olennaista on myös käsien kuivaaminen. Ja tarvittaessa käsidesinfiointiaineen käyttö, jolla parannetaan hygieniatasoa merkittävästi.